Sori, mä avaan nää nuotit. Itse asiassa kuunteles tätä. Tue ystävää, kun se hädässä elää. Usko elämään. Vie toivo pimeää. Älä koskaan jätä yksin. Ota sylityksin. Usko elämään. Vie toivo pimeää. No, mitä sanot? Ok, kyllä siitä varmaan biisi tulee. Mitäs nuo sanat? No, olihan niissä aika opettavainen sävy. Joo. No ei sunkaan kaikki biisit aina mitään timanttia ole. Ei ole. Biisin tekeminen on vaikeeta. Mm. Jatkat vaan, kyllä siitä hyvä tulee. Todellakin. Mulla on tosi hyvä vire tähän. Se asiassa, kuunteles tätä. No, mitä sanot? Ok, kyllä siitä varmaan biisi tulee. Todellakin. Meillä on tosi hyvä vire tähän.